Jos sä haluat vaikein, Throwing flashbang. niin moi. Sä oot helpommin pelaa Juho. Kyllä on 3 midiä. Hyvin. Tulee varmaan 4 midissä. Grenade out. Throwing a grenade. Niin Strihard vittun kid. Mitis vielä? Vielä on yksi ainakin midis. Throwing smoke. Vatti. 10 HP. Muistaaks ne? Eteelle päin kummatkin sitten. Oi vittu, näittekö se tätä? Nice kill, mate. Ei vittu, mä vaan kelasin, et voiks tosta vetää. Ei. Pekkäs sä oot on Juho. Ei, kun mä kuolin. Toi tuli nauhalle, kyllä toi on ihan vitun nätti. Oisit nähnyt millaisen tapon meni. Siis mä Juho menin sprayas tähän tosta. sprayyaamaan, mä sain tapon tosta.